No niin, siellähän ne lopulta. Päivää vaan. No niin. Mihinkö se meni? Biisi katos. Jatka vaan. Huomioitavan arvoisena asiana voidaan pitää sitä tosiasiaa, että noin 1800 enemmän tai vähemmän sekavan päivän ja aamuyön jälkeen kiinteistö on pystyssä palamattomana ja ostokelpoisena. Näin ollen mielestäni voidaan todeta, että viimeistä todeta, että kämppää on lopultakin sisään ajettu ostokelpoisesti. Haluaisinkin teille läsnä ollessanne kiittää erinäisiä tahoja, jotka ovat osaltaan johtaneet tähän kunnioitettavaan lopputulokseen. Ensinnäkin kiitos kuuluu isälleni, joka on mahdollistanut monituiset itsenäisyys, joulupäivä, uusi vuosi, ynnä muut sadat kinkerit tämän kyseisen katon alla. Toisekseen kiitos kuuluu talon viralliselle asukkaalle sekä epävirallisille niin kutsutuille luottojuopoille, sen suuremmin nimiä mainitsematta, joilta huomioitavan paljon aikaa residenssissä kuluttaneena olisi ehkä jonkin pisteen jälkeen pitänyt alkaa jo periä vuokraa tai muita vastineita. Ja kyseenomaisten henkilöiden ehkä vaihtaa, varsinkin viikonlopuksi osoitteeksi Sipoontie 66. Kiitos naapureille, varsinkin niille, jotka ovat olleet huomaavaisia tarvitessaan yösijaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Kuten myös muille naapureille, jotka eivät siis ole paikalla käytöksestään huomioidessaan tämänkin talon asukkaat pikkutunneille ja kakkospäiville asti. Ja tietenkin kärsivällisyydestään, ymmärryksestä, bla bla li bla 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 bla. Kiitos panimoteollisuudelle ja Alkolle täällä on luoduista ja vahvistuneista ystävyyssuhteista, joista moni ei olisi varmaan ilman heidän apuaan syntynyt. Kiitos kaikille niille yökylässä vierailleille naisille, jotka eivät myöskään syystä tai toisesta pääset paikalle. Eipä nimistäkö numerosta tietoakaan. Ei aina kehtaa tulla, kun on veriset lakanat saakeli. Kiitos Masille avusta pitämässä yllä tiluksia ja taistellessamme ilmaston lämpenemisen ja Järvenpään kaupungin kasaamia tuhansia lumikinoksia vastaan. Kiitos ja onneksi olkoon pirssikuskeille, joiden lompakko on revennyt liitoksistaan kuluttaessaan tilusten asfalttia. Tietävät ilman kertomistaankin, mikä kyseinen osoite on, mistä on tulossa ja mihin ollaan menossa. Kiitos myös kiinteistön nykyiselle omistajalle, että tuli kloussaamaan tämän diilin. Kiitos lopuksi teille kaikille. Sekä niille, jotka eivät ole täällä luomassa hyviä hetkiä, jotka eivät ole läsnä, mutta varmasti hengessä mukana. Sen pidemmittä puheitta ja ennen kuin puoli ehti sen enempää lämpiämään, vaikka se kyllä teille juomakelvottomaksi ikinä tuliskaan. Kuluneista vuosista, päivistä ja krapula-aamuista. Kiitos, anteeksi ja keneltä se on pois?